Tervehdys. Olisikohan se tämä pääministerin kesälomakeskustelu sitten loppuun käyty ja selvitetty, kun kaikille lienee jo selvää, että alun alkaen Petteri Orpo oli menossa Britanniaan 18.7., mutta sitten kun kokoukseen löytyi sopiva tuuraaja, tasavallan presidentti Alexander Stubb, niin päätti, että pidetään loma yhteen putkeen. No, se tässä hiukan hämmästyttää, että kun Euroopan poliittinen yhteisö on Ranskan presidentin Emmanuel Macronin pari vuotta sitten pystyyn polkaisemaan epävirallinen keskustelukerho, niin miten ihmeessä se olisi pääministerille kuuluvaa EU-politiikkaa, kun kutsujanakin tällä kertaa oli EU:sta taannoin lähtemään lätkinyt Britannia ja paikalla paljon muitakin Euroopan maita kuin EU:n jäsenmaat. No, se nyt kai on selvää, että kun tutkivat journalistit selvittivät, että pääministerin puolisolla sattui noihin aikoihin olemaan 50-vuotispäivä, niin helpoimmalla Orpo olisi tietysti päässyt, että jos olisi heti kättelyssä todennut, että herra se on herrallakin. Sen sijaan tutkivilta journalisteilta on vielä selvittämättä, että saako metsäkone äijää puhutella edes Stora Enson liiveissä, vai sanotaanko siinäkin tapauksessa, että mitä siinä raakut? Perussuomalaiset vaihtaa sisäministeriä, kun ministeri Mari Rantanen keskittyy hetkeksi aikaa sinänsä ymmärrettävästi lapsen vakavan sairauden hoitamiseen, mutta se tässä hiukan ihmetyttää, etteikö menneistä ole opittu mitään, kun liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne ottaa hoitaakseen myös sisäministerin tehtävät. Moni saattaa vielä muistaa, minkämoinen älämölö syntyi, kun keskustan johto keksi, että Antti Kaikkosen isyysloman ajaksi elinkeinoministeri Mika Lintilä ottaisi hoitaakseen myös puolustusministerin tehtävät keskellä Naton jäsenyysprosessia ja Ukrainan sotaa. No, se hanke eli peräti vuorokauden ennen kuin se tyrmättiin. Ja perussuomalaisten, jos kenen luulisi muistavan myös, kuinka työ- ja oikeusministeri Jari Lindström melkein tapettiin nääntymykseen, kun keksittiin tämmöinen ihmeellinen tuplasalkku, mutta jos nyt sitten sisä-, liikenne- ja viestintäministeri hommat hoituvat, niin ei muuta kuin onnea matkaan. No, onneksi eivät sentään keksineet yhdistää sote- ja sisäministerin tehtäviä nyt, kun näyttää siltä, että sote-rahat hupenevat kassasta semmoista vauhtia, että hitaampia hirvittää. Tässä esimerkiksi Varsinais-Suomen hyvinvointialueella käydään jo muutosneuvotteluja ja täytyy vaan toivoa, että varha ei näiden muutosneuvotteluiden seurauksena muutu Turun hyvinvointialueeksi, eli turhaksi. Tässä alkaa kyllä vähitellen olla pikkuisen jo ikävä niitä aikoja, kun soten piti säästää 3 miljardia euroa, eikä näistäkään puheista ole vielä 10 vuotta. No, lopuksi viikon fraasinosto, sillä vihdoinkin on päästy oleelliseen. Ainakin korruptio-oikeudenkäynneissä kysytään nyt, että kuka maksoi viulut.